Q2-tuloskausi on lähtenyt myös käyntiin konepajasektorin osalta. Jos katsotaan tänään julkaistua Koneen Q2-raporttia, niin se on kyllä ollut aika lailla yhtä vaisu kuin muillakin toistaiseksi raportoineilla yhtiöillä. Koneella saadut tilaukset laski melkein 13% vertailukaudesta. Noin 6% jäätiin sitten ennusteista, eli vaikka nuo ennusteet vähän synkkiä olikin, niin kyllä toteutuneet luvut niin oli sitäkin heikompia. Kyllä se on tuo Kiina jälleen kerran, joka sitten selittää heikkoa tilauskertymää, ja kyllähän tämä raportti vähän viittasi siihen, että analyytikot joutuu sitten ennusteitaan tuosta sitten edelleen laskemaan. Se, mikä oli positiivista, niin yhtiö kuitenkin pystyi puolustamaan kannattavuuttaan tosi hyvin, että vertailukelpoinen EBIT ylitti ennusteet noin 10%. Se oli hyvä suoritus. Yhtiö on onnistunut hinnan korotuksissa sekä sitten toiminnan tehostamisessa. Kiina, joka on se tärkein markkina, niin siitä saadut luvut, niin kuten totesin, niin oli heikkoja, eikä tässä nyt oikein ihan lyhyellä aikavälillä ole mitään tekijää, mikä muuttaisi sitten sitä markkinaa, että keskushallintohan on Kiinassa aikaisemmin erilaisia tukipaketteja lanseerannut sitten kiinteistösektorille, ja kyllä näitä lisää tarvitaan, jos halutaan tuohon kiinteistömarkkinaan jotakin pysyvämpää käännettä, niin ainakin tämän päivän raportin perusteella niin ei oikein ainakaan meillä on mitään syytä muuttaa sitten meidän negatiivista näkemystä koneen osakkeen kannalta, että me ollaan siinä pysytty sitten negatiivisella puolella. Se, mikä on myöskin positiivista, on se, että osake myöskin on tässä lasketellut pikkuhiljaa viime kuukausien aikana, niin hyvällä tuurilla voidaan sitten saada joku päivä myöskin ostopaikka koneessa, mikä olisikin sitten aika harvinaista herkkua.